Oikein täältä Keprogenuksesta ja on Pajulahtin vlog. Aloitetaan. Ennen saatu näin isoja hyvää huonetta, niin kuin näette, että tää on niinku, eikö tää aika hyvä, eiks niin? Ja sit vielä. Katsokaa, täällä on parveke, missä ois niin hienot näkyvät. Ja vitsi, kun ois ottanut dronen messiin. Mä suurin! En mä tiedä. Oi! Niin, mutta tää on sika hieno huone. Niin. Tää vielä vessa, niin. Aika hieno, että tää ei ees haise. No niin. Mennään ekoisiin treeneihin. No niin, ekat treenit alkaa. Moro. Moro. Me mennään kauppaa chillisti. Niin chill. Nyt on seuraava päivä. Me just heitettiin ja meillä on aamulenkki. Elikkä nyt me ollaan treeneissä. Elikkä nyt on seuraava päivä. Ja nyt me ollaan kotona. Eiköhän tää video ottais näin kilskaita, ettei ihan kaukana vasta teuseen jälkeen, kun muita makkaa. Tai no, sunnuntai meillä oli treenit ja fysiikkatreenit. Niin, mutta moikka!